pitämään näin. Meillä on täällä näyttelyssä ihan oma tämmönen toimittaja reportulle. Sieltä teon tää aukki sitten se vai? No sen verran mitä savu tulee. Niin, että pikkasen pitääkin olla niin kuin. Että niin ja tehdä. Good one, don't worry.
Kosken seurojen talolla näkyy tästä kentältä tuo vihreä kattoinen harmaa rukoinen rakennus. Kyllä, Vaasan naiset myyvät siellä rukkaa, eli kun... Kuuntelat liikoa ja... Lauenkoskelle, kun tuossa aamusella käveltiin.